tänään pelattiin Jyväskylässä naisten liigaottelu Jyväskylän pallokerho vastaan FC Honka. Tasainen taistelu päättyi vierasjoukkueen 0-1 voittoon. Hongan päävalmentaja Luciano Posillipo. Annatko yleiset kommentit ottelusta? Mitkä fiilikset jäi ja millainen ottelu oli noin kokonaisuutena? Otteluhan, jos katsoo valmentajan näkökulmasta, meidän näkökulmasta olisi aika jännittävä. Että viimeisen asti meni se ratkaisu. Että, ensimmäinen jakso oli meiltä mun mielestä hyvä ja luotiin maalipaikko ehkä niin vaarallisia. Sillä ihan hätyyteltä, että toka jakso oli paljon tasaisempi. Että, en nyt ole laskenut, mutta oli semmoista molemmilla vaarallisia paikkoja. Että sitten se kumpi tekee, niin se oli aika kiikun kaakun. Että, mun mielestä tosi vahva aloinen joukkue toi Jykki. Että, ei ollut niin helppo peli todellakaan meille tulla tänne pelaamaan. Tulevia otteluita varten, onko jotain mielessä, mitä teille erityisesti voisi niin kuin tästä pelistä ottaa opikseen ja kehittää, tai mitkä erityisesti onnistu tänään? No joo, tietysti se on aina hyvä, kun ottelu on tiukka tai tasainen tai jompikumpi painostaa jomman kumman jaksoa tai toisinpäin, niin sitten jotenkin saa jostain sen maalipaikan. Okei, tänään se tuli erikoistilanteesta. Et ehkä tästä semmoinen tietynlainen kärsivällisyys, ja kyllähän me sitten katsotaan, että on se ainakin valmentajalle kivempi, jos vähän aikaisemmin ratkaisisi nämä tiukat pelit omaksi eduksi. Mutta et varmaan se kärsivällisyys ja luottamus, että kun jaksetaan tehdä, niin joku paikka tulee, ja sitten katsotaan ehkä niitä paikkoja, että miten niistä voisi tehdä maaleja. Ja sitten taas toisinpäin puolustuspelistä, että kuitenkin Jypkikin sai tänään hyvin paikkoja. Aika vaarallisikään jotta, että miten ne voisit eliminoitua. Että noi on ehkä ne suurimmat, että saadaan sitten pisteitä, kun ne on kuitenkin ne tärkeimmät sitten viime kädessä. Selvä. Kiitos kommenteista, onnea voitosta ja tsemppiä tuleviin koitoksiin. Ja Jypkin päävalmentaja Jukka Västinen, annatko lyhyet kommentit harmilliseen tappioon päättyneestä ottelusta? No joo, voi sanoa, että kotipelissä ensimmäisen kerran olisi tasapelikin tyydyttänyt, mutta kun ei sitä suotu taaskaan, niin kyllä mun mielestä pelattiin ainakin hyvin kokonaisuus koko 90 minuuttia, että toi 88 minuuttia rankkari, niin se oli kyllä todella tyrmäävä. Ei voi mitään, pisteitä pitäisi saada ja ei tule oikein millään niitä. Vaikeita tuntuu nyt olevan. Onnistumisia tänäänkin nähtiin kuitenkin laajalla rintamalla. Osaatko nostaa joitain tiettyjä pelaajia tai momentumeja tuosta pelistä? No, jos nyt yksittäisiä pelaajiakaan, sillä no maalivahti meillä oli hyvä hyökkäys. Ja kyllä koko joukkueen se tiiviys kuitenkin oli ihan loppuun asti. Niin kuin oltiin suunniteltu, että kyllä kurialaisesti pelattiin ja just niin kuin oli sovittu, että kyllä nyt edelleen niitä pisteitä vaan tarvitsisi. Että peli on hyvä ollut kyllä, että jos se olisikin jotain ihan todella surkeita tai surkeita, niin sitten olisin kyllä enemmän vielä huolestunut, mutta kun ei nyt hyvällä pelillä, niin toivottavasti se päivä tulee vielä, että rupeaa niitä pisteitäkin ropisee ja saadaan palloa vastustajan maaliin. Muutenhan niitä ei tule. Kiitos kommenteista ja tsemppiä seuraaviin koitoksiin. Joo, kiitos.